lähdössä hopeatyöstökurssille. Tää on semmonen... Mulla on oikeastaan 2 semmoista harrastetta, mitä mä haluaisin osata, joita mä en vaan kykene opiskelemaan itsenäisesti. Tai sanotaanko näin, että se ei ole järkevää opiskella niitä itsenäisesti, jos voi kerran sen tietotaidonkin saada jostain helpommin. niin hopeasormusten teko, ja jota mä nyt on lähdössä siis toivottavasti täällä tekemään. Ja sitten toinen on keramiikan valmistus. Ja nyt on ensimmäinen päivä. Ja ootan ihan jännityksellä. Nämä on aika lyhyitä kursseja, tai siis tämä hopeakurssi. Mulla ei siis ole vielä minkäännäköistä keramiikkakurssia olemassa, mutta mä ajattelin, että mä taklaan ensin tämän hopean työstämisen ja katson, miten paljon mä innostun siitä. Mitä mulla on täällä? Minä olin siis ensimmäisellä 3 tunnilla hopeatyötunnilla. Meinaa tippua minun. Ja minä sain aikaiseksi rinkulan. Tämä oli semmonen palanen suoraa metallia. Sitten minä tein siihen tuommoista, te ette varmaan tässä valaistuksessa nyt näe, mutta siinä vähän valo loistaa eri tavalla. Siinä on tämmöistä pientä jälkeä. Ja sitten minä juotin sen. Missä se koko juotoskohta on? Tuolla. Minä juotin sen kiinni sen rinkulan. Ja sitten minä vähän hioin sitä, mutta ensi kerralle nyt sitten odottaa semmonen, että mä istutan tähän kiveen. Ja sitten se pitää kiillottaa ja kaikkea. Niin mä oon itse asiassa ihan ylpeä itsestäni siinä mielessä, että mä en vielä tilannut kaikkia hopeatyövälineitä itselleni kotiin, enkä hopealevyä, enkä muuta. Että mä niinku tälle vanhemmiten, mitä vanhemmaksi mä tulen, niin sitä enemmän mä osoitan tämmöistä itsehillintää. Mä mietin, että jos mä yrittäisin edes 2 tai 3 kertaa käydä siellä ennen kuin mä tilaan itselleni kaikki, mutta tää oli ihan mahtavaa. Ainoa, mikä on mulle hankalaa, siis se ei ole kenenkään vika, on se, että koska sillä kurssilla on monta muutakin ihmistä minun lisäksi, niin opettajan täytyy auttaa jokaista totta kai, koska kaikilla on kysyttävää. Niin siellä tulee sitä ootosaikaa. Ja no, mä nyt sitten käytin se ootosajan siihen, että mä vakoilin, mitä muut tekee. Että mä vähän pääsin kurkkimaan ja katsomaan semmoisia, jotka on enemmän jo tehnyt, että miten he tekee. Että mä sitten voisin ottaa jotain vinkkejä sieltä. Mutta en siis ole hyvä odottamaan silloin, kun mulla on joku asia, mitä mä haluaisin tehdä. Mutta tää on siis, tää tulee mun keskisormeen. Ja siihen tulee tosissaan ehkä onyx. Onyx on semmonen suojelun ja sisäisen rohkeuden ja voiman kivi. Niin ehkä onyx. Tai toinen vaihtoehto, mitä mä mietin niistä, mitä sillä opettajalla oli, niin oli granaatti. Ehkä jompikumpi. Tää katsoo ensi kerralla. Niin ihan mahtava oppia jotakin uutta tekniikkaa, jotakin semmoista, mistä mä oon aina vaan niinku haaveillut, että olisipa ihana osata tehdä tommosia, mutta mä en ole ikinä tehnyt mitään sen asian eteen, että mä menisin opettelemaan, koska mä tiesin, että tää on semmoinen juttu, jota olisi hankala oppia itsenäisesti. Ei mahdoton, mutta hankala oppia itsenäisesti ja todennäköisesti menettäisi enemmän rahaa siinä kuin menemällä kurssille. Mutta nyt kuulkaa, olen ottanut ensimmäisen askeleen tällä hopeasepän tiellä. Mulla on täällä pieniä hopeapaloja, mitä jäi yli tästä sormuksesta. Niin mä kerään ne kaikki pussiin, koska keväällä mä toivon, että se kurssi alkaa. Mulla on hopean hiekkavalukurssi. Siellä siis sulatetaan kaikki mahdollinen hopea ja kaadetaan se hiekkamuottiin. Niin säästän kaikki pikkupalasetkin. Totta kai siis hopea on ihan sikakallista tällä hetkellä.
Niin kaikki hyötykäyttöön, mitä vaan irtoaa. Tää oli kiva. Ootko sä koskaan miettinyt sitä? Et nyt oli uutinen, että nyt semmoinen komeetta ohittaa maapallon, joka on viimeksi ohittanut maapallon 160 000 vuotta sitten. 160 000 vuotta sitten tämä yksi komeetta on pyörähtänyt maapallon ohi. Nykyihminen on kehittynyt noin 100 000 vuotta sitten. Ja siis se, että tässä mä istun omassa keittiössäni lämmittämässä uuneja, miettimässä mitähän niin kuin tänään tekisin meal preppausruokaa. Ulkona on talvi, vaikka onkin vähän plussan puolella tammikuussa. Mutta siis tässä mä vaan oon ja istun. Samalla kun me kellutaan jossain avaruudessa. Niin kuin tää meidän pallo kelluu tuolla tyhjiössä. Ja siitä vaan tänään menee ohi joku komeetta, joka on 160 000 vuotta sitten mennyt tästä ohi. Niin ootko koskaan miettinyt, miten absurdilta se tuntuu? Että tässä minä murehdin sitä, että mä jouduin viemään autoni korjaamolle, koska se ei ole vieläkään kunnossa. Se ei ollut puolen vuoteen vielä kunnossa. Ja murehdin sitä auton kohtaloa ja sitä, että miten mä saan maksettua ne auton korjauskulut. Ja tässä me vaan kellutaan, niin kuin noin vaan menemään. Tulee niin kuin semmoinen olo, että se on jännä, miten sitä keskittyy niin kuin semmoiseen jotenkin pikkuasioihin aina välillä. Niin kuin silleen, tiedätkö? On todella absurdi olotila nyt. Siitä kun lähtee oikeasti ajattelemaan sitä avaruuden, niin kuin missä se komeetta on hengailu viimeiset 160 000 vuotta. Niin kuin, mikä helvetin kierroksen se on oikein tehnyt niin pitkään, että nykyihminen ei ole ollut edes kehittynyt niin pitkään aikaan. Se kometta ei ole nähnyt nykyihmistä. Niin kuin silleen. Todella outoa. Todella absurdia. Tuli tämmösiä, että mä onnistun tämän kanssa pieniä muuttuja vastaan. Mulla on ruvennut katto vuotamaan navetasta. Ja se on lahottanut tämän, minkä päällä mä istun. Katon ihan kokonaan. Ja mun pitää nyt jotenkin yrittää turvallisesti saada tyhjennettyä täältä sahanpurot ja kaikki pois. Että tämän välikaton saa purkaa. Tämä on siis karjakeittiöön tuleva tämmönen pieni välikatto-osa. Ja isä on tulossa tekemään telineen tonne katolle. Tää mun navetta on siis ihan saakeli jyrkkä ja korkealla. Niin telineen tonne katolle, että me päästään purkamaan toi vanha karjakeittiön piippu tuolta pois ja paikkaamaan tuo katto jollain opilla. Mutta mun pitää yrittää saada tyhjennettyä tämä välikatto ja mua pelottaa olla tässä, mutta mä ajattelin, että iska on kohta tulossa, että jos mä romahan tästä katosta läpi, niin se ainakin sitten joku löytää minut. Niin kuin melko piakkoin. Mä näytän teille. Tää kaikki puru ja kama ja muu täältä pitäisi saada pois. Tosta näkyy se kohta, tuossa on ihan jäätä. Ja nyt kun on tämmönen tosi sula keli, niin tuolta se valuttaa. Sieltä oikein tulee tippoja. Niin nyt siis huomasin tämän tilanteen, koska olin tuolla alapuolella ja rupesin kuuntelemaan, että mikä tää on tää tip, tip, tip. Niin se vesi tulee nyt niin kuin läpi sieltä. Ja eikö hommi? Kaikkea sitä joutuu aina tekemään. Se vaan kapus minun kohta 70-vuotias isä, voi herran jesta sentään.
opii irrotella kattopeltejä lumeen alta. Iskäni opii olla katolla. Sitä mä en tiedä, on eri profiililla olevia, että miten se meinaa, että me saadaan nämä asettumaan, mutta ei tämä nyt niinku nätti tarvii olla. Tämä on tämmönen #iskän tyttö. Tadaa! Siinä oli ennen piippu. Ja noin vaan nyt se on paikattu vähän erilaisella pellillä, mutta ei nyt ihan sattunut olemaan tuota samanlaista profiilia olevaa peltiä. Niin aivan on hyvä, kuulkaa. Ei vuoda katto. Se mitä mun pitää nyt sitten tehdä on jatkaa sen ylähuoneen tyhjentämistä ja sitten purkaa tuo välikatto pois. Tässä on siis semmonen, että tää navetta on 50-luvulla rakennettu ja tässä on alaosa hirttä, joka on äärimmäisen hyvä juttu. Ne on hyvässä kunnossa ne hirret. Joten se on kyllä tukevalla perustalla tässä, mutta kyllähän sitä tietysti tuossa muutamassa 10 vuodessa alkaa vaan asiat vähän rapistua, mutta mä olen erittäin tyytyväinen tästä katosta nyt ja on se kyllä tuommoinen vajaata 70, niin tuonne se vaan riehuu mennä katolle. Ei olisi ehkä multa onnistunut. Isä on tehnyt siis koko elämänsä rakennushommia, niin on sille jokseenkin näppärää tuo toiminta. Yes! Nyt se ei enää vuoda. Eli nyt se tilanne ei ole niin akuutti kuin mikä se oli. Mutta lähipäivinä mun pitää tässä joka tapauksessa katto purkaa, että ei siinä yhtään vähemmän sitä romahdusriskiä siinä välikatossa ole. Koska se oli jo tipahtanut semmoisen 30 senttiä painunut alaspäin. En tiedä minkä varassa se enää siinä on, mutta onneksi ei ole kuin se pikkuinen katto kohta. Kyllä tästä hyvää taas tulee. Seitä. Äitiltä puuttuu toinen sukka. Missä äitin toinen sukka? Käypä hakemassa. Ootko tarvinnut? Missä äitin toinen sukka? Käypä hakemassa. Tuoppa tänne. Mikä siellä on? Onko äitin sukka siellä? Tuoppa tänne se. Kiitos. Hei, Saaka. Et voi tulla toisen, kun toinen on tuo. Seitä. Missä sä oot? Seitä. Missä sä oot? Siellä. Saakapaikka. Saakapaikka. Kiitos. Onni, oi, tarjoltuna kupista. Onpa kiva. Onpa... Kiitos. Hienosti. Senkin hieno koira. Olitko tarvinnut äitin sukkaa jonnekin? Olitko? Päästään jatkamaan. Joo, siitä tipahti lauta läpi. Itsehän seison täällä tukevasti. Todella lahoksi on mennyt tämä katto. Mutta nyt tässä on vähän vielä sahapuruja, joita mä nyt yritän saada tältä yläpuolelta pois ja sitten mä lähden tuonne alakertaan repimään lisää näitä lautoja irti. Tällä semmonen kevyesti kuopalla. Ongelmani on nyt siis, olen ottanut siis virrat pois täältä. Ongelmani on siis se, että täällä kulkee sähköjohto tuonne. Ja mun pitäisi saada jotenkin, mun pitää ehkä ottaa se irti ja kiinnittää se tonne seiniä pitkin menemään. Että se ei repäise jos tuo katto romahtaa tuolta, kun mä nyt rupean siis täältä alapuolelta tätä vähän ottamaan, kun en pysty enää tuolta ylhäältä. Niin, sillä että se ei vetäisi tuota sähköjohtoa mukana. Joo. Ja tästä vielä tulee hyvää. Hyvä tulee. Tervetuloa purkuhommiin. Yritin asettaa Ei ihan osu tähän minä.
Sieltä se lähtee. Joo, on nämä kattovasatkin aivan pehmeitä. Aivan hyvä on tämä oikeasti purkaa pois. En ihan arvannut, että se noin pahassa kunnossa on. Mutta onneksi tuli ilmi ennen kuin romahti. Savun hälvettyä tarkastamme liitännät. Sieltä vähän tuli kerralla aika paljon. Ehkä hieman karuja löytöjä. Siis tällä entisellä asukkaalla, joka asuu tässä talossa ennen minua, hänellä oli kanoja. Ja täältä lattian välistä, katon välistä, löytyi kanan luuranko. Apua. Hirveä tilanne. Mutta joo, katsotaan vähän mitä on tapahtunut täällä. Pikkusen poikki nuo. Mutta suuri osa on katosta nyt purettu. Tämä osa on kova. Tuo on aivan mätä. Vielä nämä viimeiset ja nuo vasat irti. Ja ei paha enää. Mä yritän tähätä ne aina tähän kottikärriin, niin ei tarvitsisi niin paljon lapioida täältä lattialta. Siinä palaa mädät puut. Pieni talvikokko. Aika likaista hommaa, sanoisinko. Mutta suuri osa katosta on purettu. Suuri osa siitä on palamassa. Vielä semmonen pikkupätkä ja mun pitää vähän päättää, mitä mä teen niille sähköjohoille. Se, missä ne on ollut kiinni, semmonen puomi, niin se onkin ollut katon kannattelija ja se ei olekaan kiinni seinissä. Niin mun pitää vähän miettiä, että iskenkö mä sen kiinni seinään ja jätän sen vaan siihen ja puran sen lopun katon sitten pois sieltä. Että ne sähköjohot saa olla siinä paikalla. Mut joo, tälleistä perjantai-ilta. Tulin vähäksi aikaa syömään ja ehkä pitää välillä pestä vähän naamaa. Hyvä tästä tulla. Tuossa nuo palkit siellä. On purettu. Täällä on ihan järkyttävä tuuli. Nyt vielä pitää nämä ottaa täältä pois kaikki roikkumasta. Mutta vähän siivoilua. Sahanpurua aika paljon. Siivoilua ja sitten saa laittaa tämän taas kondikseen. Onpa kiva. Siis mä en oo koskaan nähnyt helmiäispilviä. Ihan mahtavat. Eikä. Mä sain eilen uutisia mun autosta. Ja se on Rest in Peace Audi. Toisin sanoen siinä olisi menossa moottorivaihto. Ei mitään järkeä lähteä korjaamaan. Se korjaukset mitä siihen on tehty, niin ei ole auttanut ja vähän tuli semmonen ikävä olotila, että ei todellakaan ole semmonen hetki ihmisen elämässä, että kykenisi autoa ostamaan tässä. Mutta onneksi mulla on nyt talvella semmonen tilanne, että mulla ei tosissaan ole pitkiä ajomatkoja minnekään. Mulla on yhdet markkinat ja niihin mä saan lainata isän autoa ensi kuussa. Helmikuussa siis. Ja
ajattelin nyt olla ottamatta tästä stressiä, koska stressaamalla se tilanne ei parane ollenkaan. Joten etenen päivä kerrallaan ja hetki kerrallaan ja tilanne kerrallaan tämän homman kanssa. Katellaan sitten keväämmällä. Jei. Karjakeittiö on siivottu. Lattia on siivottu. Nyt mun vaan pitää vähän tavarat laittaa paikalleen. Täällä oli siis ollut kaikki hevosvarusteet ja muut semmoset. Niin. Onpa hyvä olotila. Katto ei pysty romahtamaan nyt niskaan. Se ei enää vuoda. Laho on purettu pois. Ja kaikki on siivottu. Ja nyt vaan vielä järjestely. Niin, ai että hyvä fiilis. Mä löysin yhden tapahtuman, minne mä aion mennä tässä talvella. Helmikuussa on tulossa rauta-aika. Semmonen, mitenkä se nyt sanoisi, tämmöisen keskiaikatyyppisen raskaan musiikin festarit Hämeenlinnassa. Mä oon menossa sinne pöytäni kanssa nyt oletettavasti. Tai siis olen jo maksanut sen. Ja se mä en oo ihan varma mitä mieltä mä olen tästä. Mä en niinku tajunnut alkuun, että tää on ihan uusi tapahtuma. Ja kun mä sanoin jo aikaisemmin tossa, että mä en mene enää minnekään uusiin tapahtumiin, koska ne on niin, että sinne ei välttämättä saada ihmisiä tulemaan. Silleen, että se kannattaisi. Pöytäpaikka ei onneksi ole kallis, mutta matkaahan sinne on. Ja mä itse asiassa, kun mä ilmoittauduin sinne, niin en mä muistanut yhtään, missä Hämeenlinna on. En mä niinku tajunnut, että sinne on 5 tuntia ajomatkaa. Olen kuitenkin käynyt Hämeenlinnassa, että ei siis aika kultasi muistat selvästi ja en tajunnut ollenkaan, missä Hämeenlinna on. Mutta mä ajattelin, että mä nyt menen sinne ja pidän ainakin hauskaa. Kuuntelen musiikkia ja pidän semmoisen talvifestaripäivän tai yön. Ja yritän olla ottamatta paineita siitä, että tuottaako se nyt mulle tarpeeksi kuluihin se tapahtuma. Aina voi yllättyä, mutta lähtökohtaisesti yritän ajatella, että sillä nyt ei ole merkitystä, että pysyy markkinamieli yllä ja oonpahan esillä. Ja pääsen kuuntelemaan musiikkia. Niin semmoista olen neulomassa. Joo. Paljon on nyt asioita, mistä mä en voi vielä sanoa mitään, koska ne on ihan semmoisia kiikun kaakun. En tiedä mitä tapahtuu. Kerron niistä sitten, kun tiedän mitä tapahtuu. Mulla ei ole oikeastaan tällä hetkellä mitään muuta kerrottavaa. Tämmönen oli mun viikko. Ihana kun olit täällä. Muista laittaa kanavatilaukseen ja jne. Tiedät, mitä pitää tehdä. Hyvä. Ihana tätä päivää. Ei kun hei!